Moikka kaikille ja Jokereilta nyt sitten aikamoinen voitto nyt sitten Moskovan Teskasta 5-2. Nousu alkoi toisesta erästä, ensimmäinen maali vapautti energiaa. Tuossa koostetta vähän katsoin, että tänään en päässyt paikalle, mutta aikamoista siellä oli, että Jokerit iski kolme maalia toisessa erässä Teska Moskovaa vastaan ja piti asemansa loppuun asti. Andrens torjui 33 kertaa ja oli viimeistä 20 minuutin aikana voiton takuumies. Teska oli avauserän alussa terävä ja kuittasi jo toisella minuutilla johdon itselleen. Tämän jälkeen Jokerit oli kuitenkin kaukolossa niskan päällä ja pysyi vyöryttämään hyökkäyksiä hyvin läntisen konferenssikärkiryhmän alueelle. Palkinto saatiin silti odottaa toiseen erään. Joo, selkeästi niin kuin paljon parempaa kuin aikaisemmassa Teska-pelissä, että siinä siellä hävittiin ja tietysti tuossa on joukkueita, missä on nyt tämä koronatilanne, mikä on rikkonainen, että se on unohtunut se pelaaminen. Ja nyt selvästi joukkue on, ei ole selvästi ollut mitään semmoista, että se niin kuin olisi johtunut siitä, että siellä on nyt ollut liian helppoja joukkueita, että ei unohtunut semmoinen pelaaminen. Toivottavasti vire jatkuisi, että sen alkajaiseksi Petter Rekin löysi väylän vastustajan maalille ja tuikkasi kauden avausmaalinsa ohi 17-vuotias Vesefold Sklonikovin, joka hieman yllättäen pelasi suurseuran maalilla. Vain hetkiä myöhemmin Niklas Jensen ohitti kauden kahdeksannen osumallaan Skonnikovin ja vei Jokerit ylivoimalla 2-1 johtoon. Reilun 5 minuuttiin nähtiin kolmaskin maali, kun kotiyleisön 9 suosikeista nousemassa oleva Iiro Pakarinen runnoi irtokiekon sisään. Osuma oli hänen kauden 4. Selvästi on niin kuin parantunut vire, että jossa Maikkarin luot koostetta katoin, niin siinä oli että aikamoista pelaamista, että tältä ryhmältä ei mitään haporointia niin kuin aikaisemmassa Teska-pelissä, että ovat ottaneet oppia siitä. Avausmaaliin ensimmäisen erässä vähän jähmetti meitä. Sitten päästiin kamppailupeliin mukaan ja ensimmäinen erän loppu oli hyvää, päävalmentaja Lauri Marimäki kertasi. Ensimmäinen maalimme vapautti energiaa ja olimme todella hyviä kakkoserässä ja päävalmentaja jatkoi. Se on monesti, jos saa semmoisen hyvän alun ekan erään, niin se sitten saattaa niinku tulla semmoinen niinku into sitten niihin muihinkin eriin. Ja sitten jos yhden maalin saa, niin sit voi tulla sitten, joukkue voi herätä sitten tekemään lisääkin niitä. Kolmessa erässä alkoi Teskan todellinen rumpu, tuli kohti Jokereiden maalia, mutta Andrens oli tolppien välissä ilmiliekeissä. Ruotsalainen pysäytti päätöserässä peräti 24 laukausta ja yhteensä illan aikana 33. Edellisottelun loppu kuittaantui komeasti ja oli Lindbäckille myös henkilökohtaisesti tärkeä. Aikamoisia torjuntoja. Ei ilman, että hyvä maalivahti tarvitaan, että pystytään myös voittamaan. Ettei ilman hyvää maalivahtiakaan, niin kyse sen vaatii. Että
Joo, Joo. Joo, oli iso asia pelata tänään hyvin ja näyttää sekä itselle että muille. Kolmannessa erässä sai tehdä paljon torjunta, joten voitto kyllä maistuu, maalivahti totesi. Joo, siinä nyt on noita. Haluamme olla huippujoukkue tässä sarjassa. Ja tänään annoimme osoituksen siitä viimeksi. Pelasimme Teskaa vastaan hyvin, vaikka hävisimme lopussa. Meillä on vielä parantamisen varaa, mutta tämä oli tärkeä paluu voittokantaan maanantain tappion jälkeen. Joo, se Lokotin peli varmasti opetti varmasti Jokereille paljon, että jo helppoja pelejä ei ole KHL:ssä, vaikka on näitä. Koronan takia on sitten rikkinäisiä joukkueita, että on, että sitten niin kuin saattaa helposti sitten helppo voittaa ja sitten se tuleekin vastaan tämmöinen joukkue, että tietenkin riski tommosessa, että sitten palata siihen niin kuin kovaan pelaamiseen, missä sitten ei olekaan helppoja, niin se on sitten, että päästä siihen sarjaan, että se on niin kuin kaksi eri sarjaa. Että ne on aika haastavia, korona tuo tämmöisiä uusiakin juttuja, että Pietariskaakin on kysymys, että kun se tulee vastaan jokereihin, että onko se sitten, kun jokereita vastaan pelaamaan, onko se sitten kuinka helppo. Sielläkin on vähän rikkinäisyyttä ollut, että onko se joukkue siitä toipunut sitten, että onko siellä mitään. Onko se koronatilanne helpottanut yhtään. Jokerit suuntaa seuraavaksi kolmen ottelun vieraskiertueelle Novosibirskiin, Habarovskiin, Nur-Sultaniin. Kotona pelataan jälleen maanantaina 26.10. automobiilissa tie vastaan. Joo, ei se nyt tässä enempää, että se on nyt aika kova peli tänään ollut, että hyvä herätys joukkueelle, että joo. Teipä tossa nyt sitten, että tän on paikalla sitten sunkin, että mä sitten tossa seuraavan peli yritetään, että sinne oltais fyysisestikin paikalla, että mut valitettavasti videota ei voida tehdä, että yritän tällä tavalla tätä jatkaa tätä toimintaa ja katsotaan nyt tossa, mitä tulee tulevan pitää ja moi.